Ygitreenit. Erilaisia tilanteita. Videon kuvauksessa on linkki. Lataa tiedosto, jossa on kysymykset. Kuuntele ohjeet. Oletko valmis? Aloitetaan. Tilanne 1. Avaa tiedosto ja tutustu tilanteeseen 1. Olet ostanut uuden puhelimen. Kotona huomaat, että puhelin ei toimi hyvin. Keksi itse, mikä vika puhelimessa on. Menet myymälään palauttamaan puhelinta. Selitä myyjälle, mikä puhelimessa on vikana. Tilanne 2. Tutustu tilanteeseen 2. Sinun asunnossa on joku ongelma. Keksi itse, mikä ongelma se on. Soitat huoltomiehelle ja kerrot ongelmasta. Sovi käyntiaika huoltomiehen kanssa. Tilanne 3. Tutustu tilanteeseen 3. Haluat mennä ravintolaan perheesi kanssa. Soita ravintolaan ja varaa pöytä. Kerro esimerkiksi, milloin olisitte tulossa ja montako teitä on. Tsemppiä ykitestiin. Hyvin se menee. Katso muita ykitreeniharjoituksia.